tiedän, että jokainen teistä, joka on seurannut eduskunnan keskusteluja, on aivan kyllästynyt siihen, että sinä leikkaat, itse leikkasit, äitis leikkas. Mutta kyllä minulla on silti pakko vielä palata tähän ammattikouluja koskevaan välikysymykseen. Ajatelkaa nyt, salonki populisti Ville Niinistö teki välikysymyksen hallitukselle sellaisista ammattikoulusäästöistä, joista hän on itse ollut päättämässä edellisen hallituksen ministerinä. Silloin ne kaatuivat eduskunnassa, mutta eihän näitä säästöjä pääse kukaan karkuun. Ja nyt ne samat säästöt, jotka Ville mielestä silloin oli välttämättömiä tulevaisuuden turvaamiseksi, nyt ne samat säästöt aiheuttaa nuorten syrjäytymistä ja kaikkea muuta pahaa. Kuinka ääliöinä vihreät oikein äänestäjiä pitää? Vihreistä puheen ollen. Mulla tulee korvista jo se, kun ne väittää, että ne ajaa inhimillisempää politiikkaa kuin muut. Ajatelkaa tätä Terrafamen kaivosta. Vihreät haluaisivat sulkea sen. Sieltä jäisi yli tuhat ihmistä työttömiksi. No voi olla, että se on jonkun tämmöisen kampuksella olevan kasvisruokapäivää viettävän vihreän mielestä hirveän inhimillistä, että 1500 ihmistä pannaan kilometritehtaalle. Ihmisestä, joka ei ole koskaan ehkä kainussa käynykkää, mutta ei se niiden kainulaisten ihmisten, joiden leipä on kiinni siitä kaivoksesta, niin ei se ainakaan niiden mielestä kovin inhimillistä politiikkaa voi olla. Sitten Tämän viikon sotepointit. Ei viikkoakaan ilman sotea. Tällä viikolla on puhuttu siitä, että tässä lakiluonnoksessa, joka valinnanvapaudesta on lausunnolla, on moni nähnyt erilaisia ongelmia. Se on aivan selvää, että ne lausuntokierroksella tulevat palautteet, jotka on perusteltuja, ne otetaan huomioon koskien erilaisia asioita tai jopa aikatauluja voidaan katsoa. Ja näitä hallitus yhdessä sitten pohtii ja arvioi, kun ovat lausunnot saapuneet. Mutta sitä mä en ymmärrä, että tässä jotkut ovat vaatineet, että hallituksen pitäisi keskeyttää koko valinnanvapauden valmistelu. Hei, haloo, mitä järkeä siinä on, että homma nyt keskeytettäisiin ja palattaisiin johonkin lähtöruutuun, kun tätä sotea nyt on tahkottu kolme neljä vaalikautta tähän mennessä ilman tulosta. Toinen sotepointti. Valtakunnan viisas, fiksu kaveri, jota minäkin arvostan, Osmo Soinivaara, näkyy kirjoittaneen blogissaan, että nyt joudutaan tilanteeseen, jossa kannattaa hoitaa vaan tämmöisiä perusterveitä ihmisiä ja sitten semmoisia paljon sairastavia, niin niistä vaan pitää äkkiä pyrkiä eroon. No eihän se näin tietysti ole. Kysehän on ihan siitä, että miten se kapitaatiokorvaus määräytyy, jonka se soteasema saa siitä, kun se hoitaa ihmisiä. Eli jos tällaisen pitkäaikais työttömän, paljon sairastelevan ihmisen hoitamisesta saa moninkertaisen korvauksen siihen verrattuna, että hoitaa tavallisen työssäkäyvän perussairaan ihmisen. Niin totta kai tällä voidaan ohjata tätä käyttäytymistä niin, että nimenomaan kannattaa yrittää hoitaa näitä pitkäaikaistyöttömiä, koska niissä mahdollisuudet on moninkertaisia verrattuna vaikkapa perusterveisiin ihmisiin. Eli tässä sote-keskustelussa on niin paljon simppeliä väitteitä, jotka väitteiden todenperäisyys riippuu ihan siitä, miten nämä asiat viritetään. Ja totta kai me yritetään virittää ne niin, että ne sekä veronmaksajalle että potilaalle olisi mahdollisimman järkeviä ja hyviä systeemejä. Sitä paitsi, sanon taas kerran, ei tästä tule täydellistä, ei mistään uudistuksesta tule kerralla täydellistä. Vuosien ja vuosikymmenten saatossa sotea korjataan moneen kertaan, ja siinä mielessä ei pidä odottaa, että ensin löytyy aivan täydellinen järjestelmä, koska jos sitä jäädään odottamaan, niin sote tehdään vielä seuraavankin sukupolven aikana ihan alkutekijöissä. Tämä tällä kertaa. Moi.